No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikootsi ja musaope. Mä haluaisin tänään toimia suomalaisten joululaulujen äänitorvena. Topelius kirjoitti 1859 koskettavan runon, johon Otto Kotilainen sävelsi melodiaan 1913. Mä laitan lisää tietoa tästä Varpunen jouluaamuna kappaleesta tämän videon infoboksiin, jos haluat tutustua sen koskettavaan ja traagiseenkin tarinaan tarkemmin. Mutta nyt saamme kuulla sen Marko Hietalan tulkitsemana. Ja vaikka tämä kappale on mulle tuttu, niin nyt mä kuulen tämän Markon tulkitsemana ensimmäistä kertaa. Mennään. Oh. Kukat laaksosessa, järven aalto jäätynyt, kalvi pakkasessa. Varpunen pienoinen, syönyt kesäeineen, järven aalto jäätynyt, kalvi pakkasessa. He takes a very soft approach on this first verse. He's not pushing hard with that mixed sound, but keeps a reasonably breathy approach. I feel like something bigger is coming up soon. Going up an octave, I believe. In kicks the Marco twang. His upper belt register is just so bright and it sounds like it comes very easy for him. I mean, look at how relaxed he is. Like he was just on a casual day walk and started singing while walking to the store. Any extra phase you do while singing should be a conscious choice. You should be able to first sing through the piece with a relaxed face and then decide the expression you are going for. Jos sulla tulee laulaessa tahattomia ilmeitä, se on yleensä merkki jännityksestä, harmillisestakin jännityksestä, joten sun pitäisi pystyä laulamaan ensin ihan naamanäkkärillä ja sen jälkeen päättää, minkälaista ekspressiota sä lisäät sun tulkinta. Nyt luo, nyt riemuiten, lensi varpu kulta, kiitollisena sieneen. Otan kyllä sulta, palkinta Jumala, tahtoa kerran sinua, kiitollisena siemenen, otan kyllä sulta. I really like these guitar filler melodies here. Soloon hyökkää, kapumme, elikkä kohden! It's very pretty. A little bit of distortion, quite clean.
Beautiful. Otetaan tuo hetki uudestaan. Wow! This is a great addition to the arrangement. It really offers a nice contrast to the rest of the piece as everything else drops away, apart from that hi-hat click, I assume, letting the voices of the children to really shine. Their bright and clean tone is very different from Marco's rock sound. To me, Marco plays sort of a storyteller part in this song, and this choir of children is the sparrow of this song. I strongly suggest you to dive deeper into the meaning and the story of this song to like really understand what's going on. Look at that jaw! So relaxed. Ah, I thought they would end it on the dominant chord, but there came in the root. Loved the way it resolved. Okei, Markon kontrollihan on priimaa. Mitään ylimääräistä jännitettä ei näy, mutta tuki ja artikulaatio säilyy erinomaisesti läpi esityksen. Ylemmiksissä on upea balanssi, kuten aina tähän asti ollaankin totuttu Markolta kuulemaan. Laajan äänialan mahdollisuudet kuuluvat, mutta niillä ei tarpeettomasti prassailla. Ihana, rehti, dramaattinen Marko. Viime kesän haastiksessa Markon kanssa kävi ilmi, että hän todella on laittanut paljon ajatustyötä muun muassa vokaaleihin, konsonantteihin ja dynamiikkaan. Ja tästä voisikin tulla tämänkertaisen analyysin teema. Avonaiset vokaalit on laulajan salainen ase. I'm spilling secrets here. Ne on salainen ase, kun halutaan voimaa. Kuuluvuutta. Vapautta soundiin. Pirtin portailla oli tyttö kulta. Kiinnitä tässä huomiota etenkin tuohon tyttö kulta sanaan. Marko laulaa sen enemmänkin tö kulta, kun et ylilausu y-kirjainta kietoen huulia suppuun vokaalin ympärille, vaan annat kielen tehdä suurimman osan työstä. Pitäen suun ja leuan mahdollisimman auki, saa ääni paljon enemmän tilaa soida ja resonoida vapaammin. Toinen loistava esimerkki avonaisemman vokaalin käytöstä kuuluu heti perään. Tule varpu, riemulla, ota siemen muuta. Marko tekee, nyt mentiin jo vähän pidemmälle, mutta varpu riemulla. Se Marko menee siis suoraan avonaisempaa vokaalia kohti, mikä auttaa häntä kannattelemaan melodiaa raskaan soundimaailman päällä. Sen sijaan, että hän laulaisi siemenen, hän laulaa siemen multa. Poikkeamia kuitenkin löytyy, ja me vähän jo kuultiin sitä, mutta annetaanpas rullata. Ai anteeksi, minä sanoin äsken väärin, eli kun hän sanoo riemulla, hän korostaa eetä, mutta tässä ensimmäisessä siemenessä tulee poikkeama. Bear with me.
tässä, kun hän liukuu siemenellä alaspäin, tässä liuussa onkin helpompi toteuttaa tuolla todella etusijoitetulla I-voittoisuudella se liuku nimenomaan. Monipuolinen Marko ei kuitenkaan toteuttanut tätä kikkaa kuitenkaan kahdesti. Toisessa siemen-sanassa Marko menee puhtaaseen rintaääneen. Hän nojaakin enemmän avonaista eetä kohti. Fraasi viimeistellään puhelaululla, joka vaipuu melkein kuiskaukseen tai puskaukseen. Multa! Todella monipuolista työskentelyä myöskin dynamiikan puolesta. Kaikkea ei aina tarvitse tehdä isosti ja potti räjäyttäen. Yksi pienen pieni pikkuruinen kohta jäi mua hieman vaivaamaan. Järvennaalto. Ainoa kohta koko kappaleessa, jossa mä olisin toivonut enemmän erottelua sanojen väliin. Järvenaalto. Järvenaalto. Sen sijaan, että Marko vetää tässä järvenaalto. Tällaiset paikat on etenkin suomen kielessä vaikeita, ja vokaalialkoihin pitää tietoisesti opetella glottaali lähestymistapa, eli äänihuulet ovat kiinni sanojen välissä, jottei tule tahattomia yhdyssanoja. Markohan on laittanut paljon ajatustyötä myös kehon kuunteluun ja lihastyöskentelyn laulaessa ja tutkiskellut siis omatoimisesti paljonkin erilaisia resonansseja ja niin kuin toimintatyylejä hänen kehossaan, mikä todella kuuluu tästäkin esityksestä läpi. Jos sä haluat kuulla mun ja Markon jutustelua tästä aiheesta ja paljon muustakin, sitä höpinää löytyy meidän viime kesän haastiksessa, joka toteutettiin Tuskafestareilla. Mä laitan siitäkin linkkiä tämän videon alle, jos haluat käydä sen tsekkaamassa. Mut mitä mieltä sä olit tästä esityksestä ja mun reaktiosta siihen? Tule kommentoimaan tuttuun tapaan alle ja heitä mulle mukaan uutta reagoitavaa. Ne ovat aina tervetulleita ne ehdotukset. Muistathan tykätä tästä videosta, klikata sitä kelloikonia ja tilata mun kanavan, niin et myöhästy mun seuraavan viikon reaktiovideosta ja sen ensi ilta-chatista. Nähdään toivottavasti siellä ja moi moi!